Paljon puhutaan siitä, että mihin autonäyttelytä nyt sitten vielä tarvitaan ja netistä löytyy kaikki valmiina. Bla, bla, bla. Tähän tarvitaan autonäyttelyitä. Tätä varten tänne kannattaa lentää vaikka vähän pidemmältäkin. Nyt tässä edessä on Citroenin CX-Experience-konsepti, joka toteuttaa itseään juuri sillä tavoin, kun konseptiauton tulee tehdäkin. Se antaa viitteitä jonkin verran siitä tulevaisuudesta, mihin Citroenin muotoilu on menossa. Se antaa pikkasen ripausta historiasta ja sitoo siten uuden muotoilun vanhaan merkin perimään. Mutta ennen kaikkea se näyttää erittäin hyvältä, kiiltelee, komeilee, kaunistelee. Tässä on seksiä. Citroenin CX-Experience on mainio esimerkki niin sanotusti isosta kisasta, eli isosta Citroenin autosta, joka toteuttaa samoja muotoilukriteereitä, mitä jo vuoden 1955 Citroen DS esitteli. Siinä on pitkä akseliväli, melko pitkä etuylitys, pitkä keula, joka loppuu kaltevaan tuulilasiin, laskeva kattolinja ja sen jälkeen äärimmäisen lyhyt takaylitys. Tätä Citroen on kaivannut ja tätä Citroen nyt onneksi tarjoaa. Täytyy sanoa, että auto ei kyllästy katselemaan ja jos se näyttää kuvissa hyvältä, niin voin luvata, että se näyttää vielä paremmalta täällä Pariisissa. Siinä missä patokin kuuluu parilaisen lounaaseen, niin tämä auto kuuluu Citroenin mallistoon. Jos ei nyt, niin toivon mukaan jossakin muodossa joskus.